No niin, olemme täällä Taitavuorten Fururun metsässä, missä otamme hemisfäärikuvia tämän metsän latuspeiton ja lehtipinta-alan määrittämistä varten. Tässä meillä on opiskelija Pekka Eitkonen, minä olen Petri Pellikka ja tämä plotti on numeroltaan 08 Indigenous Forest. Ja Pekka on mitannut koordinaatit GPS:llä tälle plotille ja kirjoittanut ne muistikirjaansa ja nyt mittaa tässä tämän plotin fysiografisia piirteitä, eli rinteen kaltevuutta tällä klinometrillä. Kirjaa ylös lukema, montako prosenttia se oli? 3,5% muutaminen asteeksi, mikä on tuommoinen yleisemmin käytetty yksikkö. Ja sitten mitataan rinteen kaltevuus kompassilla asteina. Käännetään kehää niin, että tuo pohjoisnuoli osuu haarukkaan ja sitten nähdään lukema suoraan asteena pohjoisesta. Paljonko oli lukema? 30 astetta. 30 astetta, eli osoittaa tuonne pohjoiskoilliseen tämä rinne. No niin, minäpä panen kolmijalan pystyyn. Nopeutin toimintaa, olin avannut valmiiksi nämä lukot. Ja kun tässä on tämä 3,5 asteen kaltevuusprosentteina, niin pannaan nämä alarinteeseen 2 jalkaa, niin se on tukevampi, ettei koko systeemi kaadu, ja ylärinteen jalkaa sitten vähän lyhennetään. Pannaan sitten kamera paikalleen. Tässä on tämmöinen Nikonin D5000 kamera, missä on kääntyvä monitori, helpottaa toimintaa tässä kuvauksessa, ja sitten on Sigman hemisfääriobjekti. Pannaan se tähän jalustaan kiinni. Näin. Ja sitten pyöräytetään tätä niin, että tästä pyöräytetään niin, että kameran tämä yläosa on pohjoista kohti. Katsotaan se vielä kompassilla tarkasti ja sitten vielä mitata, että kamera on vaaterissa. Sillä tapaa, että meillä on kuupula teipattu tähän kompassiin kiinni, niin kaikki on kätevästi yhdessä laitteessa. Tässä kamerassa on myöskin GPS, eli kuvalle tallentuu paikkatieto. Sen lisäksi, että me ollaan mitattu se GPS:llä vielä erikseen. Ja kuvalle tallentuu myös muita tietoja, niin kuin suljinaika ja aukko ja herkkyys ja muuta. Ja sitten Pekka siirtyy itse kuvaustilanteeseen. Tässä vaiheessa on yleisön ja kuvaajan aina hyvä mennä vähän alaspäin, ettei pää tule kuvaan. Niin kuin näette tuosta monitorista, niin tämä tosiaan kuvaa kaiken, mitä on yläpuolella kameraa, eli minun käden tästä oikealta, nyt on käsi päällä, käsi on täällä oikealla, käsi on vasemmalla, aina näkyy. Ja sen takia pitääkin kuvaajan kyykistyä, ettei oma pää tule siihen hemisfäärikuvaan. No niin, Pekka voi ottaa kuvat ja kertoa siinä, mitä aukkoa ja suljinaikaa käyttää ja miksi. Eli hemisfäärikuvissa me käytetään aina aukkoa 5 ja annetaan tämän kameran laskea siihen sopiva valotusaika, mikä on nyt 1/20 sekuntia. Tarkistetaan vielä, että se oli tosiaan näin, ja seuraava kuva otetaan puolet pimeämpänä, eli puolet lyhyemmällä suljinajalla 1/40. Tämä syy, että käytetään eri valotusaikoja, on sen takia, että valitaan niistä semmoinen kuva, missä on kontrasti taivaan ja puusta välillä paras. Kaikkein paras ajankohtahan kuvata tämmöisen hemisfäärikuvia on silloin, kun on pilvipeitä
tuolla päällä, niin silloin tänne ei tule mitään valoisia kohtia tänne metsään, mikä tulkittaisi helposti taivaaksi, vaikka siinä olisi lehtikerrosta. Ja toinen syy on sitten myöskin se, että olisi pilvinen taivas. Johtuu siitä, jos taivaalla on pilviä ja kirkasta taivasta, niin niillä on myös värieroja, jolloin se automaattinen tulkinta sitten vaikeutuu. Nyt paistaa aurinko, tämä sää ei ole optimaalinen, mutta täällä kiireisessä maastotyöolosuhteessa pitää käyttää hyväkseen joka hetki. Näin, olemme teille demonstroineet hemisfäärikuvien ottamista täällä Taitavuorilla. Tällaista täällä on täällä Taitavuorilla.